Kiilejä laittaa, jos molemmilla olisi kelta. Aina yksi poika vielä. On tää koko valkoinen aina tyylikäs. Ei. No niin, Eero sai nyt parhaan pelaajan palkinnon varmaan. Eero nimi ruksii vaan sinne sitten. Mene. Hei, kato. Ei. Mutta Jussi Fanille kyllä sillä, että juu, näin on jo. On ihan oikein. Hyvä. Pote, älä nojaile siellä. Hei, mihin se... Tiedät, tulee niksu, tulee. Kato. Liitos on vähän huono akku, kun mä käyttää sitä. Säkitys. Se sanoi tänne, että sortaa toi. Otti toi. Tee vaan, Lauri! Oi. No nyt saadaan se yksi maali. Hyvä, Lauri! Hyvä, Lauri! Hienoa! Jee! No niin, hei! Kiitos, lapsi! Kiitos, lapsi! Nousu tuli taas. Joka vuosi nousu.